Takkatupa. Takkatupa, Pihti Pudas. Takkatupa, Iisalmi. Pihti Pudas. Ei me olla Iisalmella. Takkatupa, Pihti Pudas. Tervetuloa seuraamaan Haukkeen matkaa Liminkaan. Ootsä se Felix-kain? Oon mä, Näytä peukkuu tonne, tää menee. No niin, tänään olemme Oulussa. Täällä kävellään Oulun keskustassa, niin kuin näette, hieno mesta. Nämä ihmiset todella ihailevat tuota hienoa lasirakennusta. Sen huomaa näiden hienoista ilmeistään, suut auki ja silmät kiinni. No, se siitä. Nybäri. Meidän ikioma nybbe. Me ollaan saavuttu tänne Liminkaan. Otetaan tästä Liminkan päävalmentaja. Jäikö jotain hampaankoloa viimeksi Myllypurasta? Ei, me oltiin vaan huonompia. Te olitte parempia silloin jo. Ei, kyllä rehellisiä oltaan. Kyllä me oltiin pesukoneessa. Se viimeisen minun vitonen jäähy, niin sillä päästiin peliin vielä mukaan. Mutta kyllähän me oltiin ihan purjeessa siellä. Valtteri Lämsä. Viimeksi hattutemppu Myllypuras. Monta tänään teet? No, pitää vähän katsoa, että mikä on päivän tatsi, mutta kyllä nyt lähdetään ainakin muutamaan hakemaan. Paul Puntanen, Hawksin kapteeni. Ottelu on 6-3, ollaan häviöllä. Miten me tuossa viikaseerassa käännetään tää peli? No, meillä on ollut enemmän paikkaa ja laitetaan niistä sisään ja koetaan saada kantit pois. Kaverilla on hyviä vetäjiä. Limingan fanijoukon keskelle. Hyvin te olette pitänyt ääntä täällä viimeiset 40 minuuttia. Ainahan me pidetään ääntä. Onko teillä jotain odotuksia tuolle vikalle 20-piselle? Lisää maaleja. Mitä Saukat tekee niitä maaleja? No, pitää niidenkin vähän saada, ettei tule kauhean pahaa mieli. Hävitty peli. Oliko tämä kaiken kaikkiaan huono peli meiltä? No, me parannettiin peli edetessä tuossa. Itse asiassa ihan kohtuullinen kirki saatiin vika-erää, mutta kaksi tappioerää. Eräinen sitä ja annettiin vähän karkumatkalle, päästiin kaveri 3 maalin karkumatkalle. Siinä oli vähän kurottavaa viimeisen erään, vähän liikaa sitten. Meillä on tässä nyt Limingan maalivahti. Tiukkoja vääntöä ollut teidän kanssa. Joo, on kyllä. Hyvä joukko ja pelaa hyvin joukkueella tuo Havksia. On ne kyllä kehittynyt kauan aikana aika paljon. Että. Miten toi peli nyt meni sitten loppujen lopuksi? Noustiin hyvin kolmannes eräs, mutta ei riittänyt. Pallo pomppi niille enemmän. Meillä oli muutama tolppa ja enemmän vetoja ja en tiedä. Ne laittoi paikoista paremmin sisään ja loi ehkä niitä parempia maalintekopaikkoja. Meidän vedot tuli laidoilta ja ne käytti paikat hyväksi. Siinä se ero varmaan tuli sitten. Skrrrr, papapa. Skia. Pum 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 pum. Ainahan voi olla iloinen, Bruneks, niin. Mä oon iloinen, vaikka hävittiinkin, mutta ei meni älyttömän huonosti. 7-6. Tänään oli teidän vuoro voittaa. Teidän vuoro tänne. Oltiin vähän paremmin mukana teidän touhussa kuin viimeksi. Olihan teillä hienoja paikkoja siinä, mutta niin, kyllä meillä mokkikin pelasi välillä ihan ok. Ja. En mä ikinä opu naisille. Mennään. Saanko itse haastella? Anna tulla, no niin. Olitteko te katsoa peli? Joo. Miltä näytti? Hyvältä. Ikinä kuullut Haaksista? Ei. Kiitos. Kiitos. Kuka oli sun mielestä ottelun paras pelaaja? Skand. Ysi. Samaa mieltä. Kaikki sanoi Skand aika lailla. Kuka ei sanonut esim. Paul? Hei, 100 suoritusta. Kenen peitos tulee ohi ja tulee maali? Onks diili? Felix? Noniin. Täällä on kuulemma jotain suorituksia tarjolla, mutta mistä syvästä nämä suoritukset on oikein tullut? Valtteri Lämsä pääsi rankaseen mun jaloista ja meni maaliin sitten peiton läpi. Okei, alappas tekemään. 1, 2, 8, 2, 9. Miten jaksaa? 9, tulee henki. Ei kuulunut. 9, 8, 9, 9, 9. Miltä nyt tuntuu? Tuli hiki. Jatkossa sit peitolle. Meittu peittää. Kiitos.